Maleja Inter! No Masto, mitä sä oot nuorempi poika vielä, niin miten nyt on maistunut tää Veikkausliiga-treenaaminen sitten? Kyllä tää ihan hyvä. Tuntuu, että on kova taso, hyvät pelaajat vierellä. Pystyy luottaa aina jokaiseen ja sieltä taitavia pelaajia. No entäs sulla on riittänyt motivaatio käydä yksistään pallon kanssa vielä? Joo, kyllä on vielä. Nyt on rankat treenit, ettei ole niin paljon kuin aikaisemmin, mutta kyllä silti vielä on motivaatio paljon. Et rakkaus lajiin on niin kova? Kyllä. No. Entäs Elias sitten, ootko sä kerinyt? Tai sulla on vähän loukkaamisia ollut, että sä pystynyt oikeastaan niin paljon harjoittelemaan, mutta entäs onko sulla into mennä vielä pallon kanssa itse? Oo, mulla nyt varsinkin kesäsi, niin kyllä sitä käy ehkä kerran viikossa, mutta sekin on jo. Ei oikein enempää pysty, kun näitä treenejä tulee sit kaikenlaista. Pientä salitreeniä ja tämmöistä vielä siihen mukaan, niin ei sitä kauheasti kerkeä. No kerro nyt Elias, mikä sun se ensimmäinen kika, mikä sen varsinainen nimi oikein oli? Sä teet kantapäätään vähän sitä ja tätä ja vähän niskaa ja palloa ilmaa ja muuta, niin kerro vähän siitä. No se on varmaan se maailmanpyörä on se kuuluisa siitä, kun me laitetaan jalkapallo ympäri ilmassa. Ja sitten me niitä oikein muita tiedä, kutsutaan vaan kantapääkikaksi. No minkä ikäisenä sä näitä hommia on alkanut harjoittelemaan jo? Varmaan joskus kutosluokalla siitä kohtaa mä niinku varmaan niinku noit enemmän kikkoja, mutta pompottelun mä aloitin kakkosella jo. Miten sun pompottelu kehittyi silloin sitten? No siis mulla oli semmoinen, että olisiko mulla ollut silloin joskus kakkosen kesän 7 pompotus ja sitten kesän jälkeen mulla oli vähän yli 200 ja se oli semmoinen koko kesä siellä omalla takapihalla. Ei sen tarvitse kuin pieni nurmiko palanen ja pallo, niin siis se taito kehittyi. No niin entäs Masto, miten sul toi kehitys itse, kun sä oot kuitenkin ollut aina intohimoinen harjoittelija ja intohimoinen jalkapallomies, niin miten sun tuo pompottelu ja muu, niin miten, koska missä kohtaa sä alkoi iskemään, että tota pitää tehdä? Kyllä se on silloin, kun Turun Nappulaliigaan mentiin ja sitten oli pomputtelukisa, niin siellä mä olin häntä pääsko aluksi, mutta sitten kesän lopussa mä olin paras, että mulla oli ihan sama, että takapihalla harjoiteltiin niin kauan ja yhtäkkiä rupesi satoi tulemaan. Aluksi ei oltu niin hyvin, mutta sitten loppujen lopuksi oli hyvä. No mutta sano nyt Masto ekana, mitä ihmeen järkeä tuossa pompottelussa? Mitä en ole koskaan nyt kenekään tulevan siellä Maradonan tai kenekään tulee pompottelevaa pallon kanssa. Mitä hyötyä sitten jalkapallossa? Sitten saa se peruskosketukset. Sitten kun sä saat pomputella, niin sitten kun tulee vaikea pallo, niin sä saat ottaa ne helposti alas. Ja saat sen peruskosketuksen hyväksi. Sillä sä pärjät hyvin. Se on hyvä aluksi. No, entä Elias, onko tämä se syy, minkä takia suomalaiset ei pärjää niin tuo kansainvälisessä peleissä, ettei ne saa pompotella? No en mä nyt sit niinkään sanois, mutta siinä tulee niinku, kun pompottelee, niin pallon tulee semmoinen tietty tatsi, tulee semmoinen pehmeät kosketukset, just kun pallo on ilmassa ja pomppii, niin jos sä saat pompotella, niin sä saat ottaa sen haltuunkin paremmin ja sit se on niinku yksi pieni osa, mutta se on tärkeä osa sitä kosketusta. No sit vielä Maston, jos sä vedit vapareja tuossa noin, niin miten sä sanoit junnulle ja noin nuoria kesälläkin nyt käy harjoittelemassa, niin miten niissä vapareja vetämisessä kannattaa kiinnittää huomioon sitten? Siihen, että monta toistoa ja aina kun vetää, niin keskittyy siihen laukaukseen. Ja sit, no joo, mulla on oma tyyli, että aika moni on sanonut, että mulla on aika erikoinen tyyli, mutta omalla tyylillä, niin sitten on tullut vapparimaaleja paljon. Et omalla tyylillä vetää niin, ja oppi, niin sitä kautta kannattaa onnistumista. Oliko se junioripeleissä silloin jo se vaparivetäjä sitten vaan? Joo, ja sitten aina peleissäkin pitää mennä vetelemään vapareet. Jos ei ikinä uskalla vetää, niin ei ikinä tee maalia. No entäs Elias sitten? No mä en, tai mun vaparit ei ehkä se mun vahvuus, mut totta kai niitäkin pitäisi itse treenata vielä enemmän ja näin. Et enemmänkin jotain viimeistelytreeniä näitä. Oletko kumpikaan ollut joukkueen esimerkiksi kulmapesialisteja ollut kumpikaan? No ei nyt periaatteessa, mut kyllä aina välillä mennään antaa kulmaa. Kyllä ainus joo kyllä. No. Okei, hei mä nyt päästään paitsi syömään sitten ja pistetään hommat pyörimään. Kyllä. Maleja Inter!